jätkä taivaasta tullut, kun sä huidot ja säädät sun outoihin juttuihin juttu. Kun sä naurat pilvet taivalta häviää, on ihanaa, et on sellainen tyyppi kuin sä. Vaikka kerroin jo tunteja sitten, et kohta on hoppu. Ja vaikka kello on 6, nouset pöydälle huutamaan, ilta ei oo vielä loppu. Kun sä kosket paino rinnalta häviää, on ihanaa, et on sellainen tyyppi kuin sä. Onpa ihanaa, kun on tommonen tyyppi niin kuin sä! Ja te kaikki! Hei, kiitos myös rumpuryhmä Takomo ja tietenkin Love-bändi! Kiitos myös kaikki kuvaterveisensä lähettäneet. Samu, sen lisäksi, että sä oot täällä nyt virkistämässä meidän suurta yleisöä, niin sä oot myös yllättämässä aivan erityistä ihmistä erityisellä tavalla. Joo, mä oon täällä myös messissä heidän toiveesta. Joo, siis he on terveysalan hienoja työntekijöitä ja pitävät meistä ihmisistä huolta kaikkina aikoina. Ja tietysti heillä on upea esihenkilö Reija, joka tuo heidän elämäänsä taas mielettömästi valoa ja yllätetään Reija tänään isosti. Ja siinä, missä Reija on selvästikin äärimmäisen rakastettu pomo, niin tällä hetkellä Reija on myös aika yllättynyt pomo. Joo, Reija oli siis matkalla Rajaton yhtyeen konserttiin, mutta nyt me kaapattiin hänet privekeikalle tänne. Sori vaan, Rajaton ja